Tervetuloa Apadogin pahoinvointikanavalle. Meillähän on paljon erilaisia hyvinvointikanavia YouTubessa ja muussakin sosiaalisessa mediassa. Monet kirjoittavat blogia hyvinvointiasioista. Se on ihan ok, ne on hyviä asioita, mutta mun täytyy tunnustaa, että mä olen vähän kyllästynyt siihen hyvinvointitulvaan, mitä somessakin on. Tänään on perjantai 20. päivä syyskuuta. Puhutaan, että olisi tämän kesäkauden viimeinen lämmin päivä, joka tapauksessa huomenna lämpötilat putoavat 5–7 astetta täällä Etelä-Karjalassakin. Mutta palataan tuohon pahoinvointiin. Mä puhun pahoinvoinnista ja tää on mulle jollain lailla aika selvää siinä mielessä, että ihan niin kuin monet muutkin, niin kyllä tietää, mitä pahoinvointi tarkoittaa. Koska tämä on pahoinvointikanava, niin tämä ei ole mikään perhekanava. Ja siitä johtuu, että täällä kanavalla ei kiroilla. Mä olen sen verran tehnyt ajatustyötä, että mä saisin kasattua tämän ensimmäisen jakson pahoinvointikanavalle. Ja mun täytyy vääjäämättä lähteä utilitarismista. Se on käsite, joka on aika lailla arjessa jopa ymmärretty väärin. Brittiläistä Jeremy Benthamia pidetään jonkin sortin utilitarismin isänä. Tämä brittiläinen lakimies ja filosofi syntyi Lontoossa Spitalfieldsissä, spitaalipelloilla suomennettuna, syntyi 1748 ja kuoli sitten samassa paikassa 1832, eli siis melko vanhaksi. Hänestä sanotaan, että hän oli myös ensimmäinen feministi, ainakin miesfeministi ja myös eläinten oikeuksien ensimmäinen tunnistettu puolustaja. Hänen keskeinen sanomansa utilitarismista on se, että se tarkoittaa yksinkertaistettuna sitä, että teon moraalinen oikeutus määrittyy sen mukaan, kuinka paljon se aiheuttaa hyvää tekijälleen. Sitä on laajennettu jossain määrin myös siihen, että kuinka paljon se aiheuttaa hyvää niille, joihin se kohdistuu. Mutta se alkuperäinen ajatus oli juuri se, että kuinka paljon hyvää se aiheuttaa tekijälleen. Ja pyrkii sellaisiin valintoihin, jotka eivät aiheuta ikäviä asioita. Nyt tullaan kuitenkin juuri tähän tämänkin jutun aiheeseen. Nimittäin minusta tuntuu, että Benham jätti vähän tässä ajattelussaan tämän puolitiehen. Nimittäin kaikissa valinnoissa lähestulkoon on kaksi puolta. Mä otan nyt esimerkiksi sitten
tämmöisen teon, mikä aiheuttaa pahoinvointia, vaikka se on tarkoitettu aiheuttamaan hyvinvointia. Vaikka tässä ihan ensimmäisenä elämän tapa muutoksen. Ihminen noudattaa sitä aikansa ja monet siitä sitten lipeävät vaarallisella tavalla. Ja nyt esimerkiksi nauttivat sitten pullon kuoharia, joka aiheuttaa mielipahaa myöhemmin. Mutta juuri sillä hetkellä sehän aiheuttaa siinä valinnassa, kun ihminen on päättänyt nauttia sen pullon kuoharia, se aiheuttaa mielihyvää. Eli monilla asioilla on puolensa ja puolensa. Siksi samalla kun puhutaan hyvinvoinnista, ihmisen hyvinvoinnista, pitää puhua myös pahoinvoinnista. Mä olen tullut siihen tulokseen omassa vaatimattomassa ajattelussani, että hyvin keskeinen asia ihmisen pahoinvoinnissa, tietysti hyvinvoinnissakin, mutta myös pahoinvoinnissa on ihmisen omat valinnat ylipäätään. Ihmisen tekemien valintojen jälkeen tapahtuu aina jotain. Ja nyt kun mä puhun pahoinvoinnista, niin mä otan sen kaikkien päätösten jälkeen useinkin tapahtuvan teon ensimmäisenä. Se on mun mielestä lähes kaikkien pahoinvointien äiti. Nimittäin itsensä pettäminen. Itsensä pettäminen on ihan inhimillistä. Ihminen suojelee tavallaan itseään pettämällä itseään. Se on tietynlainen selviytymiskeino. Se ei puhtaasti sovi utilitarismiin käsitteeseen, mutta kun tarkemmin ajattelee, niin kyllä sekin on sinne rakennettu. Ihminen ei vaan tule ajatelleeksi, että itsensä pettäminen hyvissä asioissa se aiheuttaa erilaisia seurauksia. Utilitaritismia onkin nimitetty eräksi etiikan lajiksi, seurausetiikaksi. Mä en ihan sitä allekirjoita, on vähän väkinäinen suomennos. Se tarkoittaa sitä, että nimenomaan kaikilla teoilla on seurauksensa. Mä oon mielessäni ajatellut niin, että tässä pahoinvointikanavalla aina otan jonkun muutaman asian, kun niitä tulee eteen esille. Tämä ensimmäinen on siis itsensä pettäminen. Se aiheuttaa huonoja asioita, pahoinvointia, mutta se, niin kuin tuossa kuohariesimerkissä mainitsin, niin se saattaa aiheuttaa hetkellisesti hyviä asioita. Otetaan samalla toinen tämän päivän ihmisille paljon pahoinvointia aiheuttava asia esille. Ja se on ylivelkaantuminen, kulutusluotot. Siinä on tämmöinen tänä päivänä erityisesti nähtävissä tämmöisen viimeisen päivän, tuomiopäivän syndrooma. Ei välitetä enää, annetaan mennä. Otetaan lainaa lainan päälle, kulutusluottoa, pikavippiä. Ollaan velkaantuneita. Se aiheuttaa ihan valtavaa pahoinvointia. Mutta tässäkin on se hyvinvoinnin kääntöpuoli. Se aiheuttaa hetkellisesti hyvinvointia. Kun sinne
tilille tupsahtaa rahaa, niin se on hyvä tunne varmaankin. Mutta hyvinvointikanavilla ei tällaisista puhuta. Minä puhun, mitä se aiheuttaa ihmisille. Se aiheuttaa monia hankalia asioita. Jopa pahimmillaan sairastumista, oman hengen riistämistä, syrjäytymistä. Iso kysymys kuuluukin, että voidaanko ja voiko ihminen elää pahoinvointinsa kanssa, henkisen pahoinvointinsa kanssa. Sadat tuhannet niin tekevät. Vastaus on tietysti, että voi, koska elävät, ovat. Tässä kohtaa omassa ajattelussani tuli jonkunlaiseen umpikujaan ja joudun miettimään sitä asiaa tarkemmin ja mietin, että löytyykö siitä, että elää jatkuvan pahoinvoinnin kanssa, hyvin erilaisen, eri syistä johtuvan pahoinvoinnin kanssa, niin löytyykö siitä mitään hyvää tai edes mitään, mille voisi rakentaa yhtään mitään. En mä oikeastaan löytänyt yhtään mitään sen kummempaa, paitsi sen, että tämmöinen kontrasti on oltava. Tyydyttävien asioiden ja vähemmän tyydyttävien välillä. Jos ei sitä olisi, niin ihmisen olisi hyvin vaikea reagoida yhtään mihinkään. Tänä päivänä paljon puhutaan, että pahoinvointi on lisääntymässä. Se on lisääntymässä nuorilla, se on lisääntymässä vanhuksilla. Se on lisääntymissä maahanmuuttajina. Mä olen aika lailla nyt sitä mieltä, että tähän pahoinvointiin pitäisi pureutua aika lailla enemmän kuin siihen tänä päivänä pureudutaan. Ja siihen pitäisi erityisesti pureutua hyvinvoinnin kautta kokonaisvaltaisesti. Ja nyt tullaan siihen, mistä mä aloitin tämän klipin, että mua pikkasen on käynyt tympäsemään nämä hyvinvointikanavat. Nimittäin se on jollain lailla ihmisten aliarvostamista ja jonkunlaisen stigman asettamista tuonne päähän. Se aiheuttaa monelle jonkunlaista häpeää, miksi minä siihen pysty. Elikkä pitäisikin jossain määrin pyrkiä määrittelemään ihan käytännön elämään ne hyvät asiat. Se hyvinvointi, arjen hyvinvointi. Ja hyväksyä se, että siihen hyvinvointiin kuuluu pahoinvointia. Että saa kirota, että saa valittaa. Niin se vaan arkielämässä menee. Aurinko paistaa vielä kirkkaasti. Kirkastakaa ihmiset mielenne. Kiitos, että katselit.